Hei, olen Susanna Palander, olen nuohooja jo 4. polvessa Espoon Nuohous Oy:llä. Ja niin, mä tulin suorittamaan lakisääteistä vuosinuohousta nyt sitten ja kohteessa on 1 takka hormeineen, niin siihen nyt sitten aletaan keräämään vermeitä ja ensin käydään sisällä katsomassa, että paikat on valmiustilassa, ettei tapahdu mitään vahinkoa, tuu nokea sisään tai muuta, niin mulla on tässä tämmönen kapsäkki, missä on nyt nämä sisätarvikkeet. Itse asiassa nappaan tuolta vielä muovipussin taskuun, koska siis minulla on kaikki valmiina tavarat, että asukkaiden ei tarvitse olla kuin paikan päällä sitten päästämässä sisään, niin mitään muuta ei tarvitse valmistautua. Muuta kuin ilmanvaihto pois täksi ajaksi. Mutta sitten lähdetään käymään sisällä. Tässä olisi potilas. Ja tosissaan tässä ensimmäisessä vaiheessa niin tulen käymään vaan sisällä katsomassa, että kaikki on valmiina. Eli avataan savupellit. Ja tässä versiossa esimerkiksi laitan suojaksi jo vähän paperia luukkujen väliin, jotta ei nokea pääse tulemaan sisään päin. Näin. Ilmanvaihto on jo laitettu seis, jolloin me ollaan valmiustilassa lähtemään sitten kattohommiin. Ei muuta kuin suuntaa ylöspäin. Eli aloitetaan hanskoista. Tärkeää on, että nuohoilla on paljon hanskoja, ainakin vaihtohanskoja. Kädet pitää pysyä kuivana. Muuten alkaa tulee semmosia, mitä mullakin on jo niin sanottuja kynsitikkuja, eli pieniä todella kivuliaita haavaumia kynnen ympärille. Mutta tästä otetaan laskuköysi ja alipaineista, joka imee sitten irtonokea hormista. Ja koska mä oon niin mahdottoman pitkä, eli pätkä, niin emännän jatke. Mutta tähän ei tätä jatketta nyt olisi tarvinnutkaan, koska luntahan riittää. Ja tässä nyt ensimmäisenä vähän katsellaan, mihin sitä ollaan menossa. Ja tietenkin varmistetaan, että tikkaat on tukevasti kiinni. Sitten mennään. 3 pisteen tekniikalla, eli vain 1 on irti, 3 kiinni. Kattoturvatuotteet on talonomistajan vastuulla ja se on myöskin ihan laissa säädetty, että niiden täytyy olla kunnossa. Meillä täytyy olla esteetön ja turvallinen käynti ihan maista katolle. Ja täällä ne on täysin asianmukaiset, eli kattosilta ja vielä lapettikkaat vie piipulle. Sitten aletaan katsoa, näitä on piipun suojia on aina vähän erilaisia. Ja nyt tässä itse asiassa tapahtuu sellainen asia, että mä kaivan täältä vähän mikrofonitaskusta. Mutta työvälineitähän on nuohoojalla jo kasa tässä itsessään kiinni ja täältä nyt tulee muun muassa jakoavain, jolla me sitten tästä vähän löysytetään näitä näin, että saadaan piipun suoja irtoamaan. Otas nyt lähteekö, jes. Eli siitä. No niin, seuraava vaihe on tarkistaa ylipäätänsä piipun ympäristö. Katsotaan jo tuossa tullessa ja tässä samalla, ettäkö ei ole mitään vuotokohtia. Tämän jälkeen kurkataan hormiin. Tässä vaiheessa yleensä nuohoja näkee myös, että mitä on poltettu ja miten, eli onko mennyt esimerkiksi kuivaa puuta hyvällä vedolla, silloin se pitäisi näyttää siltä niin kuin tämäkin, mutta toisaalta jos on roskia poltettu tai märkää puuta, niin siellä on vastassa aika paljon enemmän töhnää. Mutta tää on oikein hyväkuntoinen piippu, on uusi talokin, joten ei pitäisi mitään huomautettavaa ollakaan. Tässä vaiheessa sitten, no niin, tästä ei nyt sitten tyylipisteitä jaella. Mä tiedän, että jotkut nuohoat, että ne ei laske köyttä koskaan maihin, mutta minäpä teen kyllä niin. Ja tästä lähtee alipaineista ja päälle. Erillisellä makitana ihan tommosella
akulla toimiva, kotitekoinen, mutta äärimmäisen hyvä. Moottori imee taivaan tuuliin nokea, joka lähtee nyt tuolta sitten tulemaan. Eli tätä nyt sitten lasketaan ja nostetaan sitten muutamia kertoja. Tatsi siihen kyllä muodostuu ajan myötä, että montako kertaa tarvitsee sitten laskea. Näin mä varovasti lasken sen ekan kerran, jotta mä pystyn todentamaan, että milloin se on pohjalla. Ja mä teen sitten tämmöisen merkkauksen itselleni, eli jalan alle vaan köysi ja alan vetää takaisin ylös, niin mä en sitten kopsauta seuraavalla kerralla siellä alapäästä, vaan että pystyn laskemaan jo myöskin vauhdikkaammin tämän, kun tiedän, että mihin se päättyy. Sieltä sitä nokea nyt lähtee, mitä puunpoltosta jää. Mitä puhtaampaa tai kuivempaa ja hyvälaatuista puuta on polttanut ja hyvällä vedolla, niin sitä helpommin irtoavaa se on. Ja yksi syy, minkä takia myöskin ilmanvaihto tosiaan laitetaan seis, on, että se ei sitten tuloilmassa haukkaa vaikka sisäänpäin täältä ulos tulevaa nokea. Ja maisemiakin kerkee katsella aina välillä. Sitten aletaan olla hormi rassattu ja jätetään alipaineesta ja siihen hurisemaan vielä siksi aikaa, että köysi keritään. Yleensä tää on 15 metrinen. Mä otin nyt tähän vähän lyhyemmän, koska ei ole niin korkea tää talokaan. Sidonta on kahta erilaista, mutta minä teen sen näin. Tai näin mulle on opetettu. Siitä. Alipaineesta ja veks. Ja ei muuta kuin suoja paikalleen. Elikkäs noin. Ja sitten taas työkalu esiin. Oho. Hups. Lähtee mikrofoni vielä lentoon. Noniin. Tukevasti on. Se olisi niinku siinä, katto-osuus. Sitten vaan turvallisesti vielä maihin, vaikka sen nyt hoitaa tietenkin painovoimakin, mutta koitetaan selvitä tästäkin taas. Noniin, sit vaan lähdetään. Joo, nyt lähtee kamat takaisin. Ei nuohoilla tarvitse tosiaan pakettiautoa olla, jos osaa järjestystä pitää yllä ja joka asialle on niinku paikkansa. Mutta on se ihan todellisuutta, että mullekin jossain vaiheessa paku tulee, koska mulla alkaa olla noita erikoistavaroitakin jonkin verran jo tuolla. Mutta kyllä tässä vielä mahtuu. Mut sit lähtee seuraavaksi imuri. Eli nivelkauhahan on se yli 100 vuotta käytetty, mutta imuri on tullut korvaamaan. Mä aloitin mun hommat nivelkauhalla, koska sekin pitää oppia käsittelemään. Kaikkialle ei välttämättä ole sähköä. Mutta onhan se toki niin, että imuri on nopea tai nopeuttava ja siistimpi ja vaatii huoltoa enemmän, mutta käytän. Ja tässä tulee päivän treenit, kun tällaista kantelee möhkälettä Noen kanssa, niin ei tarvi salille mennä. Vähän näin. Okei, on kuule uuden karheet. Okei, hanskat piti käydä edes hakemaan lisää, niin ei enää näin puhtaat yleensä ole. Tuosta laitetaan vähän ihan vaan suojaa imurille. Sitten valoa kansalle, eli otsalamppu, äärimmäisen hyvä keksintö. Ja tää homma lähtee siitä, että me suojataan, paperia kuluu, niitä saa asiakkailta. Aika siististi saan tänä päivänä nuohouksen suoritettua kyllä, mutta tokihan noki on pirullista ja pientä ja hutulaa, niin ehkä pienen siivouksen joutuu sitten isäntäväki
sutarin jäljiltä tekemään, mutta se on nyt siinä ja sitten, no siellähän sitä nokea on. Eli tämä on nyt tämmönen suora putki aika lailla menee tästä näin ja tosiaan nyt osa noista on laskeutunut tänne, osa lähti sinne taivaan tuuliin ja tässä vaiheessa mä aloitan siitä, että mä tarkistan tulisijan kunnon myös tuolta yläpalotilasta. Eli katsotaan ihan, tuolta näkyy ylös asti. Tää on tosi hyvä kuntoinen takka. Ei mitään huomautettavaa. Mut nyt lähtee sit imuri käyntiin ja eli ihan tämmöisellä, no minä sanon piippurassiksi, mutta pulloharjahan tää nyt on ikään kuin. Ja sillä otetaan tuolta yläpalotilasta ja tässä vaiheessa nyt jo laitan imurin käyntiin, niin eipähän tuu sisätiloihin mitään. Vähän on kova ääninen, että pahoittelut. Tästä. Seuraava väline, eli vaijeriharja. Tällä me seuraavat lähdetään puhdistamaan ja harjaamaan poskikanavat. Eli täältä otetaan toi tosta sivuun ja täällä on tämmöset vaan, että tää pysyy kohdillaan. Täältä löytyy nuohousluukkuja 3 kappaletta, jotka tosiaan nimensä mukaisesti vain nuohoo ja avaa kerran vuodessa. Vaijeriharja. Eli tämähän on kehitetty ihan kaikessa yksinkertaisuudessa. Tämä on mennyt tämmöiseen muotoon, koska poskikanavat on kapeita. No jossain vaiheessa uusin sen, mutta metalli pakotetaan, tai tällä tämmöisellä näin pakotetaan se, kohta näette, niin menee tonne ylös alas sitten tuolla savukanavassa, mutta mä ensin tarkistan vielä peilillä, että miltä siellä niin kuin näyttää. Eli ihan vaan heijastamalla peiliin, niin mä pääsen näkemään tonne ylös. Joo, tää on todella hyvä kuntoinen ja poltettu oikeaoppisesti, niin siellä ei näy mitään liikoja ylimääräistä. Elikkä tosiaan jos märkää puuta poltetaan muun muassa tai roskia tai huonolla vedolla, niin se jää semmoiseksi tervamaiseksi töhnäksi. Siellä on semmoista tervaista töhnää, eli nokipaloriski kasvaa valtavasti ja myös pahimmillaan niin se töhnä, eli noki, niin muuttuu pieksi. Ja sitten todellakin ihmetellään, että syttymisuhka on aika suuri sitten. Mutta tästä ihan vaan kaikessa yksinkertaisuudessaan. Tää sisäosa tuolta käydään läpi tällä harjalla. Ja koska tää oli hyväkuntoinen takka, se ei vaadi paljon, jotta ylimääräinen noki siellä irtoaa. Jos on poltettu märkää puuta edelleenkin, tätä mä nyt korostan, koska sitä menee yllättävän paljon tai roskia, niin tää vaatii tää vaihe paljon enemmän työstöä. Noin, siinä oli ensimmäinen. Se kolmas tuolla on oikeastaan vaan siis semmonen savun kiertokanava, minkä imuroidaan tyhjäksi. Ja että siellä se tosiaan savu pääsee kulkemaan.
Tämähän on erilaisia, niitä on mullakin autossa erilaisia välineitä. Katsotaan aina vähän kohteen mukaan, että mikä valitaan, millainen takka on kysymyksessä. Eli erilaisia tämmöisiä vaijereita on useampia. Tää on täysin riittävä tähän. Ja seuraavaksi sitten taas niin imuroidaan. Avot. Luuvut paikalleen. Nuohoja myös tarkistaa aina tässä vaiheessa, että täällä on myös eristettä, että ne eristeet on kunnossa. Tässä ne oli. Sitten vaan löydetään se oikea kohta. Noin. Imuroidaan. Tuhkien tyhjennys on omistajan vastuulla, mutta toki me viedään niin kuin viimeisetkin tuhkat pesästä kirjaimellisesti, mutta emännän ja isännän tuhkia. Se on tärkeä vaihe takan käytössä, että tuhka-astia pidetään tyhjillään, jotta ilma pääsee arinan läpi kiertämään ja samalla sitten jäähdyttämään ja parantaa sitten sitä itse paloprosessia. Tämä homma on nyt tehty. Nyt seuraavaksi mä teen vielä pienen siivouksen. Mä jätän aina puhtaan pöydän. Eli näin. Sitten seuraavaksi me tarkistetaan, että vetää. Se tapahtuu ihan näinkin yksinkertaisesti. Laitetaan fikkareilla tuohon noin, katsotaan, että tästä voidaan vähän nostaa lisäpölyä ja sinne ne menee ylöspäin. Seuraavan checkin mä teen vielä aina kanssa, eli tuossa kun on tommonen kiertopelti ennen pääpelin kiinni laittamista, laitetaan kesäkautta sytytyspelti tai kiertopelti kiinni, jonka jälkeen mä vielä katson, että edelleenkin veto tapahtuu, koska siellä tulee siis, se pakottaa savun kiertämään pidemmän matkan, jolloin se alkaa varaamaan. Niin kyllä, edelleen hyvin vetää. Ja siivousvaihe. Pussi löytyy. Ja valmista. Tuolta vielä kiinni. Siinä olisi nyt taas homma suoritettu. Ei muuta kuin kamat kasaan ja nuohoustodistusta kirjoittamaan ja manit boys.